Mikkelin seudun Invalidit ry on vuonna 1945 perustettu tuki- ja liikuntaelinvammaisjärjestö. Sen toiminta-aluetta ovat Mikkeli, Ristiina, Juva, Hirvensalmi, Kangasniemi, Puumala ja Suomenniemi. Mikkelin seudun Invalidit ry on yksi Invalidiliiton jäsenyhdistyksistä. Jäsenyhdistykset edistävät yhteisöllisyyttä järjestämällä erilaisia tapahtumia ja kaikille yhteistä tekemistä. Näin ehkäistään syrjäytymistä. Invalidiliitolla on eri vuosille oma teemansa. Esimerkiksi 2010-2011 Mennään yhdessä. Yhdessä tekemällä, toisistamme välittäen, luomme yhteenkuuluvuuden tunnetta, joka kantaa vaikeinakin hetkinä. Yhdessä menemällä emme ole enää yksin. Yhteisöllisyys voimaannuttaa. Mikkelin seudun Invalidit ry:n kehittämä web-projekti tunnetaan jo muuallakin maassamme. Kirjain yhdistelmä tarkoittaa vaikeavammaisen elämänlaadun parantamista. Projektissa järjestetään vaikeavammaiselle hänen tarvettaan vastaavia liikuntamahdollisuuksia ja harrastuksia. Webin kautta on jo yli 10 vuoden ajan myös koulutettu ja työllistetty avustajia. Projektia tukee TE, nykyinen ELY-keskus, ja sille myönnettiin vuonna 2009 Mikkelin kaupungin vuoden sosiaaliteko-tunnustuspalkinto. Vammaisuuden kohtaaminen vaatii joskus rohkeutta ja valmiutta hyväksyä toisen erilaisuus avoimesti, ilman ennakkoluuloja. Liikkumisen esteettömyys ja vaivottomuus edellyttävät käytännön tekoja meiltä kaikilta. Yhdessä voimme murtaa turhia asenteita ja ennakkoluuloja. Yhdessä menemällä ja tekemällä tietoisuus lisääntyy ja sitä kautta myös asenteet voivat muuttua. Vertaistukitoiminta on keskeinen osa yhdistyksen tarjontaa jäsenilleen. Sekä miehille että naisille on oma ryhmänsä. Naisten vertaistukiryhmä keskittyy aikuisen naisen elämänpiiriin. Kokoontumisissa osallistujat keskustelevat vapaasti ja luottamuksellisesti naiseudesta, keski-ikään kuuluvista asioista, vammaisen naisen yhteiskunnallisesta asemasta tai mistä tahansa juuri sillä hetkellä ajankohtaisesta tai mieleen juolahtavasta asiasta. Yhdessä on myös helpompi lähteä vaikkapa teatteriin tai tutustumaan viinitilan toimintaan. Yhdistys tarjoaa liikuntaa jäsenilleen vauvasta vaariin. Lajien kirjoon mahtuvat lähes kaikki vammaisliikunnan muodot, kuten kelkkahiihto, laskettelu, curling ja luontoliikunta. Eräs keskeinen tapa toimia yhdistyksessä on vaikuttamistoiminta. Se on oikeastaan punainen lanka, joka meitä johdattelee tässä meidän toiminnassa. Ja kyllä esimerkiksi esteettömyysratkaisuihin vaikuttaminen ja samoin sosiaali- ja terveystoimen puitteissa kannanotot ovat olleet meidän arkipäivää ja se on tuottanut myös tulostakin. Ja samoin liittotasolla, valtakunnan tasolla, Invalidiliiton puitteissa esimerkiksi
noihin kansanedustajiin yhteydenottaminen ja heidän kanssaan keskusteleminen on vienyt asioita eteenpäin. Aika hyvä. Mennyt on päivä tää, valkovuokkokin painaa jo pää. Tuuli hiljaa vain metsässä soi, illan kauhaa kun puut huminoi. Mennyt on. Lahdenpohjan toimintakeskus sijaitsee luonnonkauniin Hietajärven rannalla. Likelle luontoa pääsee esteetöntä polkua kulkien. Nuotiokahvitkin voi keitellä rannassa tai kodassa. Luiskaa pitkin pääsee pyörätuolinkin käyttäjä uimaan. Yhdistyksen jäsenet kokoontuvat Lahdenpohjaan muun muassa kesän avajaisiin, peli-iltoina ja juhannuksena. Heinäkuussa tarjotaan raha-automaattiyhdistyksen rahoittamia täysihoitolomia Invalidiliiton jäsenille. Tiloja vuokrataan myös ulkopuolisille käyttäjille. Maanantaisin kokoontuvat pyörätuolitanssijat nauttimaan liikkumisesta perinteisen tanssimusiikin tahtiin. Mikkelissä tanssitaan kombityylillä, jossa toinen tanssijoista on pyörätuolin käyttäjä ja toinen niin sanottu pystytanssija. I see.